lähdetään etsiä leijonapullua tuota. Tämä ei oo miinaharava. Tämä on kun mä oon kehitellyt uuden. Tämä on kuin viinaharava. Mä lähden kun ne tutkii sun autua nyt tällä, että onko siellä Leonardtia. Katsotaanpa ruvia, kun se saatana sille jo. Katoppa kun ei helevatti. Katoppa mitä tekee. Mitä? Sitten valotko tuli tähän lähelle. Ei helevä, tämähän se harapana. Ja toki karkuun perkele, kun tulin tämän kanssa isäntä itse. Ei tässä tuu mitään. Aata mennä sinne kirkolle. Tämä on kylää täällä perkele. Aata mennä sinne kirkolle nyt. Mitä sille pitää hakea? No kyllähän nätti. Oho, perkele. Oi vittu, nää hajoo. No vittu, osta parempi. No vittu, maksaa parikymppiä. No niin, ei kuule sillä. Ei, tuo on kyllä semmonen lelu, että... Ai sillä parikympillä leijona, niin minä lapion sen esille, niin ei tarvitse tällä hakia. Niin se menee kehon parhaan. Kyllä. Sulla on viime laulattavisetkin saatana viikonloppuiset hakeet. Mä tuon sulle tuota jonkun olutpullon. Vaikka mitä, vaan se on jonkun, niin se on melko monta koppaa. Se on ainakin kaksi alakuulista.